Tervetuloa meille. Mennään tänne saliin. Eikö me niin sovittu, että tätä sanotaan saliksi? Joo. Eli tässä on tämä niin sanotusti aika iso tila. Onko tää sitten olkkari? Tuleeko tänne vähän keittiön pöytään ja rappusekin pitäisi tulla tästä ylös. Ja sitten niitä kaikenlaisia uuneja, millä me pakkaspäivinä lämmitetään talo lämpimäksi. Tässä sanoikin, että se näytti jo seinän, koska se on tänään tehty. Aika hyvä huomio. Täällä on sitten tää meidän keittiö ja täällä on lattia edelleen pikkusen vaiheessa, kun se ei aina ole niin yksinkertaista. Näitä lankkuja on otettu vähän joka huoneesta tästä talosta ja koitettu pelastaa ja kaduttu jo monta kertaa, että niitä ylipäätään pelastetaan. Semmosta se on. Semmosta se on. Katsotaanko jos sulla toi meidän uuni? Okkelis, toukkelis. Se on täällä laatikossa. Minkä värinen tää muuten on sun mielestä? En mä tiedä. Onko se vähän tämmönen marjapuuronpunainen? No ehkä. Joo. Nyt on täällähän on meillä tämmöiset valtavan kokoiset ovet. No ainakin 2,5 metriä. Ne tulee tähän Mutta on kyllä 3 metriä. No, mahdollista. Ne tulee tähän makuuhuoneen oveksi. Täällä siis nukutaan unia tulevaisuudessa. Täällä on sitten kylpyhuone ja lattiahan on jo aika hyvällä mallilla, ellei peräti valmis. Vessaan ei ihan laatat riittänyt. Sinne me tilattiin sitten semmoisia marokkolaisia laattoja. Ne tulee sit kans joskus kun tulee. Kaikki aina kysyy, että koska tää valmistuu, niin mitä sä luulet, Josu? Kauan vielä. Taidat olla oikees. Heippa!